Morjesta! Tässä meillä on pari pyörillä varustettu Servolet Silverado. 2007 vuosimallia oleva kampe 6,6 litrasella Duramaxin V8-moottorilla. Mä ostin tän kyseisen auton vähän yli vuosi sitten ja on kyllä ollut oikein prima peli. Tähän on edellisen omistajan toimesta vaihdettu aika paljon kaikkia hyviä osia. Esimerkiksi täällä eessä meillä on Wilwoodin 6-mäntäiset jarrusatulat ja olikohan tuo 400 millinen levy. Sitten täällä on Kryptoniteen ylätukivarret ja kaikki ohjaussysteemit on vaihdettu uusiksi. Nuo pelkät etujarrut maksaa jo yli 3000 euroa. Noihin ohjausniveliin on mennyt joku 3000 euroa. Tähän on vaihdettu turbo just vähän ennen kuin mä ostin tämän auton. Siihen remonttiin on mennyt vähän yli 3000 euroa. Eli on ainakin huolettu edellisen omistajan toimesta enemmän kuin tarpeeksi. Mutta tässä meinaa vähän iskeä semmonen ilmiö, että kun me ollaan pappaservolettia rassattu aika sinkästi ja täältä hallin sisältä meillä löytyy toinen mokomarojekti, Dodge Rami, missä on nyt kanssa takapää levällään. Sinne pitäisi jarrut tehdä uusiksi. Edellisellä videolla aloiteltiinkin tuota jarruremonttia. Ja jotka on sattunut tätä touhua tässä seurailemaan, niin Ramihan ollaan justiinsa vaihelaatikkoakin rassailtu. Se on sinne saatu paikalleen ja tuo auto on tuossa valmistumassa muutenkin sillä lailla, että päästäis katastamaan se. No nyt kun tässä on useampi kuukausi tullut pajoitettua pappaservolettia ja Ramia ja niin kuin arvata saattaa, tämä mustan servoletin huolto näiden kaikkien muiden projektien sivussa on tahtonut vähän jäädä jälkeen. Tää on ollut tähän päivään asti se kampe, minkä hytti on voinut vaan hypätä, oli keli mikä tahansa. Avaimesta kun kääntää, se lähtee käyntiin ja tarjoaa niin mahtavat kyydit, että ei ole huolen häivää. Mutta nyt, täältä jos mennään kabiinin puolelle, laitetaan tuosta esimerkiksi virrat päälle. Zange Fuel Filter. Ei oo tilanne mikään kovin hävi, kun tankki on tyhjä ja polttoainesuodatin pitäisi vaihtaa. Tuo polttoaineen suodattimen vaihtotekstikin on tullut tuonne ruutuun jo varmaan 3 kuukautta. Mä oon vaan aina sivuuttanut sen ja ajatellut, että kyllä mä joskus sen vaihan. Tuo huoltaja ja laiminlyönti alkaa iskemään silmille. Tuossa noin viikko sitten rupes olemaan jo ilta. Olin koko päivän rassannut Ramia tuolla hallissa ja oli tarkoitus lähteä käymään kaverin luona saunassa. Ulkona oli semmonen 15 astetta pakkasta. Sain hallissa hommat purkkiin. Ajattelin, että no niin, nyt lähetään. Ja käänsin virta-avaimestani. Joo. Tuon videon jälkeen tuntui vähän siltä, kuin olisi vetty matto jalkojen alta. Kaikista näistä 3 autosta tämä paras tai uusin yksilö ei lähde käyntiin. Ja kyllähän se vähän tuntuu siltä, että nyt on lähtenyt paha kiire vetämään ja kovalla vauhilla. No, ei siinä mitään. Kyllä mä saunaan pääsin, koska pappa Servoletti pelasti tilanteen. Mutta niin kuin näkyy, ulkona on vesikeli. Eiköhän polttoainesuodatin ole sulanut. Katsotaan, rähtääkö se. Vaan eipä hörähä. No, nyt taitaa olla ainakin viimeistään se hetki, että meidän pitää ruveta niitä suodattimia tuohon vaihtelemaan. Kokeillaanhan, jos saatais tuo mörssäri jollain tavalla tonne hallin sisälle. Meidän on varmaan pakko ainakin vähän matkaa koittaa pappasävyllä vetää tätä, koska ruohonleikkuri on laitettu Talavitalolle. Mönkiä meillä ei enää ole. Täytyy viritellä joku työntötanko tuonne, jos ei vetämällä saada tarpeeksi pitkälle. Että kun meillä ei ole edes jarrumiestä tuonne hyttiin, pitää saada työnnettyä. Joku kommentoi tuossa vähän aikaa sitten, että tekisi semmosen työntötangon, että pystyisi niinku vetokoukun kautta työntämään. Silloinhan siinä olisi niinku jarrukin samassa. Periaatteessa vaikka tästä putkesta voitaisiin tehdä. Jos tuohon hitsaisi tuon, tämä olisi aika hyvällä fitmentillä tuohon vetokoukkuun. Tämähän pitäisi periaatteessa toimia, jos pätkästään tästä hyvät pätkät näin ja samalla lailla tänne toiseen päähän vetokoukkuun kiinni. Silloinhan sillä pystyy työntämään. Kokeillaan.
Tämmönen työntötanko meillä nyt ois. Hitsasin vaan nuo putkenpätkät tuohon kiinni ja laitoin siihen nyt jo liinat tuolle valmiuteen, niin saadaan pikkusen sitä vetokoukkuun kiinni. Tuohon sen pitäisi ainakin istahtaa. On viimeisen päälle. Tees tämä. Kyllähän se siihenkin käy. Liinalla vähän sitoo sen siihen. Viimeisen päälle. Siinähän se ois. Katsotaanhan lähteekö se työntymään tuonne halliin. Pikkus oli hyvä idea tää työntötanko. Vaikkei tämän kummempi keksintö nyt ollutkaan lukitustensa puolesta. Tätä voisi jatkojalostaa sillä lailla, että hakkee 2 semmoista ihan kärry aisanpäätä ja laittaa ne tuohon. Mutta oikein hyvä. Aloitetaan homma siitä, että vaihdetaan tuonne se polttoainesuodatin. Täältä pöydältä meillä löytyy paketti. Täällä on uusi polttoainesuodatin ja öljynsuodatin. Tässä pöntössä meillä on 18 litraa diisseliä. Laitetaan siitä vähän täydennystä tankkiin ja sitten voidaan tarvittaessa heittää tänne uuden suodattimen sisään vähän ainetta valmiiksi. Polttoaineen suodatin meillä löytyy täältä apukuskin puolelta. Tuollahan se näkyy. Napataanhan tuo kaarelevike tuosta pois ja sisälokaari, niin päästään sinne paremmin käsiksi. Näin ikkästi. Täällä meillä on sitten tämmönen liitin. Otetaan se pois. Täällä on tämmöiset tuuninkivalot asennettuna, niin näin se tulloo sieltä. Ja täältähän meillä nyt sitten löytyy tuo suodatin. Suodattimen pohjasta kun pyöritetään, niin täältä pitäisi alkaa tulemaan polttoainetta. Tässä on niinku veden erotin. Voiko se olla, että sieltä on vaan aine loppu? Eihän tällä tuu mitään. No, otetaan sieltä nyt joka tapauksessa tuo suodatin pois. Ei ollut tiukassa. Ui. Onpa jännän väristä. Sinistä polttoainetta. Tuo pohja pitää vissiin irrottaa uuteen suodattimeen. Katsotaanpas minkälainen täältä löytyy. Tämä on vähän kokenut kovia. Tästähän lähtee jo maalit heti kättelyssä. Onpas meleekonen. Oi vitsi. Nyt ei oo kyllä kovin vakuuttavaa tää laatu, mutta no ei myy tuhoon tuomita pelkän ulkonäön perusteella. Otetaan tästä vanhasta suotimesta tuo pohja irti. Vaihdetaan tähän uusi O-rengas. Siitä lähtee vanha pois ja uuden suodattimen mukana tuli uudet tiivisteet. Laitetaan tähän pienempään pönttöön vähän tuota dieseliä. Siitä ei pitäisi olla mitään haittaa, vaikka täytetään jo valmiiksi tää uusi suodatin tuolla polttoaineella. Pitäisi lähteä vähän helpommin kiertämään. Sinne jos myö kipataan. Nyt se on täynnä. Nyt se alkaisi olemaan kiinni laittamista valmis. Laitetaan tuohon vielä tiiviste. Sinne se pitäisi saada. Taisi lähteä.
Pieni kiristys tällä työkalulla. Eiköhän se oo siinä. Nuo maalit kyllä rapisee aika juhlavasti tuosta. Sitten siirrytään tänne yläpuolelle. Täällä on polttoainesuodattimen jalaka. Tästä pumppaamalla saadaan ilmattua tuo, mutta meidän pitää ennen sitä aukaista tuo musta ruuvi tuosta. Joo. Tää on niinku ilmaruuvi. Sitten meidän pitäisi tätä pumpata. Näin. Tuolta näköjään tuleekin jo ainetta. Pistetäänhän ruuvi kiinni. Näin. Sitten pumpataan niin kauan, että tää on ihan kovaa. Kokeillaanhan tuosta vielä kaksinkäsi oikein vasaralla. Kyllä se vielä menee. Huhhuh. Tää on aika turhauttavaa hommaa, kun tää on vaan tämmönen samanlainen limppu. Blip, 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 blip. Ei tässä niinku tapahdu mitään. Alussa se koveni, mutta nyt se on tämmönen. Kokeillaanpa lähtisikö se käyntiin. Heitetäänhän tänne tankkiin vielä varulta nuo loput polttoaineet, niin ei oo ainakaan siitä kiinni, että on liian vähän ainetta tankissa. Se on siinä. Ai että! Se oli se vika tuossa suodattimessa. Melko varmaa. Ai että, nyt se on käynnissä. Maailma on pelastettu. Kyllä käy hyvin. Ai että. Ei se tarvinnut enempää tuota pumppausta. Viimeisen päälle. Vika oli siinä suodattimessa. Oisko siellä ollut kosteutta tai jotakin? En tiedä. Polttoainemittari kyllä nousi aika paljon tuolla 18 litralla. Eikä tuo viisari edes ollut vielä niinku punaisessa, vaan se oli niinku justiin menossa siihen. Enkä mä tuolla polttoainevalollakaan paljon ajanut. On siellä vähemmänkin ollut ainetta. Se oli se syy varmaan tuossa suodattimessa. Katsotaanpa. Kyllä. Se on Duramaxi. Varma kampe. Ei mennä liikaa kehumaan. On se melkoinen kampe. Puljautetaan vähän painepesurilla tänne. Täytyy heittää siihen sitten se sisälokaari takaisin paikoilleen ja ajaa vähän moottoria lämpöiseksi. Puoltetaan sitten moottoriöljyt alas ja laatikkoöljyt. Halli on saavuttu takaisin. Kävin tuossa ajamassa pienen öljynlämmityslenki. Siinä on vati alla. Napataanhan tuosta roppu auki. Nui. Ai vitsi, oi. Tullaan melkoisella painella tuota öljyä. Nyt ei viiti tehdä mitään hätiköityjä liikkeitä. Heitetään tuosta vähän sahanpurua tuohon öljyn päälle, niin se imeytyy. Siinä se liruuttaa. Hyvin mahtuu tuohon yhteen astiaan kaikki öljyt. Voitaisiin ottaa tuo laatikon roppukin auki. Kai ne tuohon 10 litran pönttöön mahtuu. Ei sitä pitäisi tulla ihan älyttömiä. No ei ollut kyllä tiukassa. No, ei se haittaa. Se on kumminkin pysynyt siellä. Tuosta. Näin. Ihmisen päälle. On hyvän näköistä punaista tavaraa. Tuolla pöntön pohjalla nyt oli vaikka mitään roskia, niin minusta ei kannata huolestua, jos tuolla näyttää huonolla.
Hyvin mahtuu öljyt tuohon asti ja tirvastahan sinne roppu ainakin sillä lailla heftiin takaisin ja otetaan tuo öljypohja tuosta pois. Ui, sieltähän se tuloo. Näin. Siinä on taas yhden sorttisen vaihelaatikon sieluelämää. Allisonin tonninen laatikko. Tässä on tuo suodatin, mikä me halutaan tuohon vaihtaa. Tuossa on sitten vielä yksi suodatin, tuo valkoinen pötikkä. Napataan sekin sitä vielä pois. Katsotaanpas lähteekö se tuosta. Tää onkin vähän tiukemmassa. Täälläkin pitäisi olla semmonen magneetti, mihinkä on tarttunut möniä, jos on tarttuakseen. Näin. Kyllä, siinä näkyy magneetti. On siinä vähän tuommoista mustaa möniää, mutta ei nyt mitään ihan mahdotonta. Putsataan tää vaan hyvin ja lyödään uuteen suodattimeen kiinni. Sitten täältä laatikon pohjasta pitäisi lähteä vielä tämä. Joo. Täältä täytyisi kipata öljyt pois. Otetaan tästä tää vanha tiiviste Vex. Tässä meillä on tämmönen tyhjä 20 litran pönttö. Tyhjennetään tää vati tuonne siitä. Sitten kipataan tältä laatikosta öljyt tuohon vatiin. Ihan hyvän näköinen tää öljypohja. Vähän tuommoista pientä tummuutta, mutta se ei haittaa mitään. Kipataanpa nämäkin tuon. Tässä pöntössä meillä on niin sanottua pesupensaa. Voidaan tällä vähän huuhella tätä öljypohjaa. Tuosta voidaan vähän tiskiharjaa antaa, niin saadaan tältä vanhat mönjät pois. Siinä meillä olisi nyt ihan tarpeeksi freesissä kunnossa oleva öljypohja. Tässä meillä olisi uusi tiiviste. Tämän pitäisi käydä tänne. Kyllä. Tässä meillä on uusi se pyöreä suodatin. Siihen kuuluu tää magneetti. Se on tuossa noin. Tuohon reikään menee laatikon sisäinen suodatin ja tältä pitäisi nyt saada vanha tiiviste pois. Saisiko sen tuolta? Katsotaanpas meneekö tää uusi suodatin tänne ihan vaan painamalla. Menee. Viimeisen päälle. Sittenpä se pitäisi tuo öljypohja koittaa siihen saada. Sitten survastaan tuohonkin suodatin paikoilleen. Tuo pitäisi periaatteessa pysyä ihan käsitiukkuudessa. Se on siinä. Heitetäänhän sinnekin roppu kiinni. Tätä ei sitten veitä semmoiseen hulluun momenttiin. Sillä, että se on kiinni. No sittenhän meillä on täällä vielä moottoriöljyn suodatin. Naprataanhan sekin sieltä vielä pois. Lähtihän se. Näin. Tässä meillä olisi uusi suodatin. Samaa merkkiäkin vielä näyttäisi olevan. 57202, 57202. Just eikä melkein. Putsataan tuota tiivistepintaa tuosta vähän. Kirastaan tätä pikkusen tällä työkalulla, mutta ei tosiaankaan vetä niin tiukkaa mitä tuo vanha oli. Eiköhän se ole siinä.
Nyt siellä on vaihelaatikon sisässä uusi suodatin, vaihelaatikon ulkopuolinen suodatin on uusittu, moottoriöljysuodatin on uusittu. Eli voidaan seuraavana heittää vaihelaatikon ja moottorin sisään öljyt. Moottori heitetään tää samaa, mitä laitettiin pappasevyyn 15V40. Ja laatikkoon meillä on tämmöstä öljyä, missä on Dexron VI-luokitus. Silloin se on käypästä tuonne Servoletin Allison tonniseen laatikkoon. Tää on niin kauhean iso tää pönttö, niin kipataan tästä näihin 5 litran pönttöihin tätä. Oho. Oho. No niin. Tämäkin vaihelaatikko täytetään tältä tikun kautta. Ja täällä meillä on tämä suppilo, minkä pitäisi käydä tuohonkin. Toisaalta kun tuo lähtöön tuolla ei suoraan pystyssä, niin voitais kyllä pistää siihen ihan vaan tämmönen rattisuppilosysteemi. Heitetäänpä siitä ensimmäinen vitonen sisään. Siellä olisi ensimmäinen pönttö. Siitä toinen 5 litraa. Ei kipata ihan kaikkia nyt yköisellä, mutta kyllä sinne pitäisi kuitenkin tuo koko pönttö mennä. Täytyy kuitenkin tarkistaa vielä välissä. Nyt tänne jää vielä semmonen litra. Laitetaanpa nyt käyntiin, niin saadaan öljyt kiertämään. Eipä laitetakaan vielä käyntiin, koska eihän meillä ole siellä moottorissa niitä öljyjä sisässä. Onneksi muisti. Tuosta me puutetaan sinne moottoriöljyt sisään. Kaijataan moottoriöljyäkin tuommoisen, niin on vähän helpompi kipaata tuon. Katsotaanpa onnistutaanko tässä ilman tuota siihtiä. Pitäis. Oho. Tässä oli kyllä katastrofaali niin lähellä. Tai ainakin ois hetken käynyt ilman öljyä ennen kuin ois tajunnut, että hetkinen. Se oli just ennen kuin oli avaimesta kääntämässä, niin tuli mieleen, että hei, moottoriöljyt. Ui, ei kovin paljon vihtis kaataa ohi, kun menee suoraan tonne hihnan päälle. Siitä vielä vähän lisää. Lyödään tuostakin käyntiin ja katsotaan sitten vähän, mihinkä se asettuu. Kyllä lähtee. Nyt kun on käynnissä, niin täytyy vielä pistää vähän vaihteita sisään, niin lähtee öljyt kiertämään. E, N, R, P. Tilastaanpa mitä tuo meidän tikku sanoo. Nyt se jää johonkin. Kyllä sinne vähän saa pistää. Otetaan nyt ainakin tää purkin loppu tuolta. Silloin siellä on aika lailla se 10 litraa. On varmaan nyt aika hyvää. Vilikastaanpa sitten mitä tuo meidän moottoriöljyn määrä sanoo. Tosi hankala sanoa tästä tikusta, että missä kohdassa se öljy on. Kirkasta se öljy, niin se oikein näe. Mutta mä olisin sitä mieltä, että me kyllä heitetään sinne vielä pikkusen. Täällä vielä semmonen vähän päälle litra on tätä, niin heitetään nyt ainakin nämä vielä. 10 litraa sieltä ainakin tuli sitä, niin saa sinne nyt sen 10 ainakin pistääkin. Nyt on ihan selkeä. Kyllä sieltä vielä puuttuu vähän. Hyvä kun heitettiin lisää. Nyt se on täynnä. Eipä siellä muuta pitäisi olla. Moottoriöljyt on, laatikkoöljyt on, suodattimet kaikki. Pelti kiinni. Sittenhän meillä olisi tässä vielä jäljellä peräöljyjen vaihto. Ja neliveto-auto kun on kyseessä, niin täältä meillä löytyy etuperää ja tuolla näkyy roppu. Tuolta saadaan öljyt alas ja tuosta laitetaan uudet sisään. Täytyy ottaa heti ensimmäisenä tästä tää pohjapanssarin pätkä pois. Se on näköjään tuolta eestäkin vielä kiinni, mutta tämä oikeastaan riittää meille, kun saadaan se tälleen kallistettua. Nyt öljy valuu tuota rautaa pitkin tänne ja saadaan se hallitusti ohjattua tonne kuppiin. Tuostahan se pitäisi lähteä. Näin. Nyt se liruuttaa just niin kuin suunniteltiinkin. Nämä on semmoset öljyt, mitä ei tule herkästi vaihdettua, koska ajatellaan, että kyllä ne sillä menee. Moottoriöljyt on tärkeämmät, mutta kyllä ne on nämäkin hyvää vaihtaa tässä samalla. Aukastaanpa tuo täyttöroppukin. Jos se saisi vähän ilmaan, se tyhjenee nopeammin. Joo, nyt se tyhjenee oikein hienosti. Ei nyt hullumman näköistä öljyä, mutta on se vähän tuommoista kahvimaitoa.
Pistetäänhän nyt samalla tää takaperäkin tyhjentymään. Täälläkin on onneksi roppu pohjassa. Kaikissa perissä ei ole roppuja, joutuu sitten irrottamaan tän koko kuoren tuosta. Tuohon ropun päähän käy tämmönen räikän tämmönen adapterin pää. Laitetaanhan se sinne ja... Ui vitsi. Näin. Ois pitänyt taas laittaa se kumihanska käteen, mutta tulpaa nyt tehtyä näin. Täytyy äkkiä kuivata tuo käsi. Ei oo hyvä voidella käsiä tulla öljyllä. Onneksi meillä on tässä pyyhe ihan vieressä. Imeytyy tuo öljy verenkiertoon ja aiheuttaa syöpää ja kaikkea harmia. Ei oo hyvä. Otetaanhan tästäkin tuo täydennysroppukin jo pois. Takaperä tyhjeni aika äkkiä, eikä se oo muuta kuin lyödään sinne roppu takaisin kiinni. Se on siinä. Tässä meillä olisi peräöljyä. Ja tää on LS, eli erityisesti kitkalukolla varustettuihin tasauspyörästöihin. Ja tässä autossa on takaperässä kitkalukko, eli sinne pelkästään tämmöstä LS-öljyä. Mutta tää käy tuonne eteenkin, vaikka siellä ei mitään kitkalukkoa olekaan. Heitetään tähän vähän pienempään purkkiin, niin on helpompi kaataa. Sittenpä me vaan täytetään tätä siihen asti, että tältä täyttöreiästä tulee tuota öljyä. Silloin siellä on oikea määrä. Siellä on ensimmäinen litra. Siitä lähtee toinen purkki. Siitä lähtee kolmas purkki. Kohta pitäisi olla täynnä. Joo, nyt on viimeisen päällä. Lyydään tänne etuperäänkin roppu kiinni. Siinä. Sittenpä myös suoritetaan täydennystoimenpiteet tännekin. Siitä. Sieltähän se valuuttaa jo yli. Tänne ei mennyt edes 2 purkkia. Olisiko joku 1,5 litraa? Täytyypäs vähän suihkia räkliiniä tuohon öljypohjan päälle, niin ei jää ihan noin törkyseksi tuo. Noin vaan saatiin elvytettyä musta servolettikin takaisin elävien kirjoille. Aika monen taakka saatiin harteilta pois, kun se nyt rupesikin rokkaamaan. Ja erittäin mukava, kun ei ollut edes tuon kummemmasta viasta kyse. On se vaan melkoista touhua näiden jenkkilavuurajien kanssa. En tiedä mistä se ajatus niin kuin näihin alun perin on lähtenyt, mutta niitä on nyt vaan sattunut siunaantumaan tässä ajan saatossa. Ei, kyllä mä muistan silloin, kun joskus mopo-aikoina, vai olisiko se ollut silloin, kun Kevaarin sai piikkikortin, niin silloin jotenkin rupesi pistämään silmää, että ei vitsi, että tuommoinen jenkkilavuuri on joskus hommattava, että niissä on jotain siistiä. Ja niillä raiteilla tässä nyt vieläkin ollaan. Mutta eihän siinä. Mukavahan näiden kanssa on touhuta. Hommat alkaa olemaan jälleen kerran purkissa. Katsotaan mitä ensi kerralla tehdään. Jatketaan näillä eväillä. Se on hyvästi.